Lerner. Arvoisa puhemies, täällä on hyvin paljon korostettu tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta, mutta olen kyllä vahvasti sitä mieltä, että pieni vähemmistö sortaa Suomessa suurta enemmistöä. Johtuuko se siitä, että tämän pienen vähemmistön hanskassa on paljon säätiörahaa, paljon kapitaalia ja sitä kautta vaikutusvaltaa myös vaaleihin, koska tiedetään, että RKP saa hyvin paljon rahoitusta pääomapiireiltä. Mutta tästä tasa-arvosta, kun mietitään vaikka opiskelua lääketieteellisessä tiedekunnassa, onko se teistä oikeudenmukaista, että ruotsinkieliset pääsevät opiskelemaan yliopiston lääketiedettä noin 10 pistettä huonommilla koetuloksilla kuin suomenkieliset? Minun mielestäni siitä on tasa-arvo ja yhdenvertaisuus hyvin kaukana, että näistä tällaisista suomenkielisiä karkeasti syrjivistä opiskelijavalinnoista pitäisi ensi tilassa päästä eroon. Sama koskettaa myös oikeustieteellisen tiedekunnan valintoja, joissa ruotsinkieliset tunkevat, ohittavat suomenkieliset, joilla on paljon paremmat pistemäärät.